pilkkiin. Joo, siinä sitten smallfissi napsahti päivän ekaa ja hauki. Ei, se on koko nasuussa tuo. Tuohon oranssi smallfissi otti. Tää ottaa sitä ruokakalas haaki. Se on niin syvälle vetäisyttämä, että pakko ottaa tappottua kalaa kyllä. Tuomus se smallfissi se nappas. Sieltä. Smallfissi. Lakkaa niinku ensitestit olla tässä käsillä. Vähän noita niskat tuli, niin eivät jää räpiitä. Pistetään smallfissi takaisin reikään. Joo, tosiaan, niin orkahan on 3 senttinen sitten koolta, että snadi, todella snadi, mutta hyvin on ahvelle ottanut, jos on löytänyt aktiivista ahventa tuosta, ja tuota, se kannattaa muistaa sitten niin väriä kun valittaa, niin ottaa useampia värejä, että kullakin on koko värikartta. Leikkien kaikki värit siitä, että sitä ei oikein mitenkään pysty muuten haravoimaan sitä, että mikä se on se oikea väri sinne oman järveen. Ne värit, mitkä toimii minun järvellä, missä minä kalastan, niin ne ei välttämättä toimi muualla. Että otto on luomuväriä ja ärsyväriä. Kumpi jakki, että se löytyy sitten se oikea vaihtoehto sinne omalle järvelle. Ja sillä tavalla se selviää parrat. Ja orkat on meillä verkkokaupassa. Ja sitten niitä on myös siellä K-Expo-messulla mukana. Ja siellä orka edustajatkin niitä esittelemässä. Nyt on vähän ollut tämmöistä hiljaisempaa hetkeä tässä. Että tuossa on tullut pikku syöntipiikki. Syöntipiikki ja iso ahve, minkä minä nyt orkalla on suonut tähän mennessä 450 rammoa, että kyllä siihen ottaa isot ahvenet ja se on vaan päivästä kiinni, että minkälaisella otilla se tuo ahve on, ja viime aikoina keli on vaihdellut tosi paljon, että se on vähän myrkkyä aina ahvenelle, kun se on pakkasta tuulloa. Eilen oli 20 metriä sekunnista pohjoistuulta. Niin se on myrkkyä, kun se on heittää laajasta ääripästä ja ääripähän koko ajan tuo keli, että tänä aamuna oli taas 16 astetta pakkasta ja nyt on tuo semmoista pientä tuulta, mutta aika paljon on niitä myrskytuulia, kovia tuulia ollut, että se on vaikeeta silloin. Todella vaikeita päiviä ollut tässä, että ei ole ollut helppoa tämä ahvenen kalastus. Joo, nyt tuli ihan hyvä kokoinen. Siellä on smallfissi kokonaisuus. Kokonaan on kaivottu tosi vähältä. Ihan hyviä ahvenia. Se on heti kun puotin tuohon, niin tässä tapahtui. Jotta katsotaan, onko sillä lissä. Ihan tuossa kurkka tonne syktriä. Mulla on tuossa kuvuas käännissä. Mitä? Mulla on kamera pieni. Älä tule kuvuas, et halua. En halua. Joo, siinä on.
hyvän kokoisia möllyköitä on tässä. Hyvän kokoisia möllyköitä on tässä karikolla. Elikkä nyt alako sitten joku toinen syöntipiikki. Kahtukkee mikä köllykkälö. Kahtukkee mikä köllykkälö. Silloin kun sitä vähiten muutti. Ai, komia tuosia. Siellä on orka. Jokohan meni puoli kiloa rikki. Eikö puskaa kuule? Kyllä on tullut hyvää ahvetta, ei voi muuta sanoa. Jo kävi. Nythän teillä alako ralli. On tässä ollut ihan hyvät kekkerit. Orka on tehnyt tuhoa niin sanotusti. Hyvä syöty on ollut vielä nyt tässä. Heti. Latsilykköä tuommoista nyttilletin suusta. Tuommoista pikkusta syöttöä tämmöistä ne syöpi. Tänne ei paljon tuosta orkasta isompia oo. Oo että... Se on just tuota samaa koko luokkaa. Kahtokkee kuule. On siinä kuule komia tää ahventa. Puoli kilosta ja siitä alaspäin. Se on ralli jatkuu. Orkaralli jatkuu täällä. Joo, otetaan tää päivä koosetta. Tänne ei ole tullut paljon kuvattua, mutta niin kuin näette, niin siellä on nimittäin, oli vähän rallia tuossa. Siinä on 4 kiloa ahventa. Hyvän kokoista möykkyä. Siinä tosiaan, niin tuossa puoli kilon ahvenia. Puoli kilon ahve, että kummallakin sairalla ja orkalla on vuoron perään yhtenä tuossa tänne. Ja siinä tuli taas orkka osuni puolen kilon vetykkä. Sieltä tuossa nappas. Sieltä. No niin, loppuyhteenveto Orcas Malfisista toimii erittäin hyvin. Eli nyt on 2 päivää. Tätä materiaalia ei ole muuten Pottukarakalastaa kanavan jaksossa sitten, mitä nyt tässä on. Eli 2 päivää, 3 kertaa on nyt mennyt 500 grammoa. 500 gramman ahvenin 3 kertaa on saanut joka päivä yhden. Ja yhteensä 2 päivänä niin voi jo 9 kiloa tullut ahvenia. Erittäin toimiva viimeisenä päivänä, eli tänään, niin
5-senttisellä sairaalla sai kansanahven, eli 5-senttinen saira tai sairat plus orkas malfiisi kun yhdistää, niin saa aika hyvää ykköskentän pilkimissä. Ja tosiaan torstain muutamia pätkiä on tässä jaksossa, tällä Pottukoran kanavan jaksossa, niin tässä on vähän ekstra pätkiä sitten mitä ei toisella kanavalla ollut. Ja sitten on vielä muistutus, niin nyt on Jasu ikipilkkiä tullut verkkokauppaan tuossa, niitä on saatavilla. Kannattaa olla nopea, niin mennään yleensä aika äkkiä. Mutta ei muuta kuin näihin kuvia ja tunnelmiin, ja palaamme seuraavan jakson parissa sitten taas uusin kujein. Ei muuta kuin morjens. vkstore.fi